ihan välttämättä aina niinkään. Tuollahan se on. Tää on jäänyt saumat siihen ja rauta lähtenyt irti. Joo, ei se oikein kovaa ole tarttunut kiinni. Tämähän se on minustakin, niin kuin, se on vielä niin kuin ollut näin siellä justiin. Näin. Niin se on tää. Tän puolen irronnut ensiksi. Sitten se on nitkuttanut aikaisemmin. Niin. No joo, ikuinen työ, ikuinen nälkä. No niin. Mikä tässä on tappi päässä on? Eikö on? Niin se on tehty, voi vittu, siinä on ollut taas viisas mies. Kun se on löynyt vaan se pontin päällä mutkaa, niin se ei pyöri läpi. Ai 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 ai. Siinä se. Vittu ja läpihän se pyöri. Siitä se sanoikin, että me melkein otetaan. Rälläkkä vaan, kun on uudet. Jos siellä, joo joo, siellä on se sellainen Delavalin pultti. Kato, se on siis pultti, mihin on lattaravan pätkä itse. Tota, jos se on tallella enää se lattaravan pätkä sittenkin. Mä aina hässä, kun ne hukkuu sitten. Pörkene! Kun se vetää, kato, niin sehän sillä pulttikoneella kiinni. Niin, niin. Sillä ne yleensä sitten pysyykin. Että... Saatana sen verran vaaditaan kuin pulttiko. Täytyy kyllä sanoa, että aika lupaava hieho on todennäköisesti tässä meidän vieressä vielä noussut jalkeen kertaakaan tässä meidän operaatioita. Siis me nyt on tässä touhuttu kyllä kaikenlaista tässä viime päivinä, että se on ehkä kyllästynyt meidän... Ai niin, se ei välitä enää mitään vaikka... Niin, ei se ole lypsyssä ole lehmäistä tässä vielä. Nähän lähtemään kaikki pulttikin alalta auki. Joo, täällä viikoittain rasvannut näitä ennen. Ei ihan taatusti, kuten varmaan tiedät. Ei oo okei, mullakaan tarkkaa muistikuvaa siitä. Mikäs letku se on niistä? Mä käyn katsomassa sitä, jos ei sitä saa kuntoon, niin heitä saa kuntoon. Tai jollakin vähän löydetty, minäkin löydetin käy. Aho! Tää on siitä pultin reunasta, ajattelen ääneen, ei tarvitse olla totta. Siitä pultin reunasta mitataan tuohon saman matka, niin silloinhan se jumalalta työntää sen just ihan sieltä. Kyllä, kyllä. Onks tossa, eiku mitäs palanen tossa? Joku... Näistä eilen illalla katon, niin ihmetyttää kyllä, että tähän on tehty pien palanen täällä päässä tälleen. Muista on tollasta ollenkaan. Onks toi jatko? Et, niin, että tästähän saa toimivan pelin, kun saa tollasen pätkän jostakin. Itse asiassa vanha siihen kiinni, se vanhan tapi. Niin, itse en tiedä minkälainen operaatio, saisiko sen itse? Itse asiassa siihen kiinni ja vetää, kato vaikka helvetti täältä, jos halus vahvistaa sen. Niin. Varaosan teki siitä. Kato, tähän no, sitten kato, kato vaikka se hitsaa tosta kiinni, niin täältähän voi vetää vaikka vahvike laitat siihen päälle, jos pelkää, että se toisen kerran säädet. Siis tänähän voi, korjata varaosan. Mitähän tuo teki? Sitten tota... Ja sitten sanoo, että ei saa enää osia. Joo, niin ne sanoo hyvin helposti. Niin sanoo. Niin otetaan se siitä irti. Ja... Pestään puhtaaksi ja sitten mennään ja hitsataan siihen. Se vanha kappale. Markku selkä rupee paranemaan. Aika työläs homma on tuolla kottikerralla. Väärä osa. Tuo olisi pitänyt laittaa tohon pultilla kiinni, mutta eihän se käy. Nyt aletaan metallitöihin. Varaa osaa hakemaan. Niin neljä reikää ja... Eikä ku... 80
6-80 reikää, ja jos toi käy toi varaosapalkki, se on nopeampi laittaa kuin tää. Pikkusen erilainen, mutta lähes samanlainen. Että menihän se tappi perkele, kun mä lyön, mutta kun se on mutkassa, niin se lensi se puusla helvettiin. Tuo, hei! Tuopas ne, samalla kun käytin tuo ne pultit, millä tulee toi kiinni toi se toi korvake, niin laitetaan tässä tuohon nyt yksi ensimmäinen tuo. Anteeksi vaan. Olette aivan oikeassa, mutta olette liian nuori sanomaan sitä minua. Täällä on luomua, hei! Niin on. Eikö tähän pyritä, koska teillä rupeaa olemaan luomulehmiä? Älä nyt kuule, kun... Ei perkele, kävisi tolleen, että nyt ne päät ei ole yhdessä. Ei tule kestämään. En tiedä. Tulee kestämään. Kostetaan sellaisen tonne. Se olisi melkein mun aukastava tuolta. Vähän työnnetään. Mä työnnetään sen, jos sä eikähtelet. Mikäs sulla on nyt? Nyt ruvetaan siirtää sitä sinne päin. Joo. Laitetaan. Tos kun nää saa nyt nää rukkaset päässä. Ja se vieläkin tänne päin. Tää se työntää sinne päin takaisin. Joo, vaikka pahoisella. Ei kun tehdään varmaan niin, että pistetään se sylinteri siihen kohille ja se potkitaan sitten tätä, mihinkä potkitaan. Tossa on avain, joo. Aika puhallus käytä. Ei muuta kuin sylinteri alas ja sitten passataan tätä raappaa, että saadaan se käymään siihen reikään, eiks niin? Voisi sitä olla tässäkin asemassa. Menikö reikää? Nyt ihan, mutta ei oo kyllä. Nyt menee. No perkele. Eli vittu, laat vaan nyt siitä, niin... Se on ylhäällä vielä. Nyt. Menikö? No perkele. Isä äiti selvittää siitä. Olispa siitä taas joku äkkinäinen laitettu, niin mitähän olis käynyt? No kokeile sitten, jos ei siinä mikään muu pieni, niin noilla lukkopihe. Tähän se on se kaikkien se viimeisiin sopivaa vaan. Ympäristöongelma, palokunta. Sitä kannattaa aina väkisin sit kääntää, jos ei joo, se niin, muuta. Niin, just sanoa, että nyt kun käännetään jenkat sitä sekaisin, niin... Sillä mä niinku... Mikäs muuta olla ku tämä tolle siitä. Melkein tosta jotakin lämminkiä tolleen mieltä. Kato nyt se menee kertalaankin sit. Siellä oli jotakin kovaa nyt kyllä. Niin se mutkahtii vähän se. Mitähän hajosi? Ei hajotu varmaan mitään. Isäntä on tyytyväinen. Hymyilyttää, kun selkä säästyy. Ja... Tottahan se on. Mitä se on perkele, melkein se konekipulo on vaikka sinulla. Tunnelmat katossa, kun on menossa toi kiinni pää. Joo, tää on se ilona. Vai tämä näin. No helvetti.